Haastattelussa on Suomen naisten pika-aita trio. Aloitetaan Anni-Mari Kortteesta tänään toinen. Ehdin sen verran kysyä, että kuinka kauan aikaa sitä loppujen lopuksi olikaan, kun edellisen kerran Ruotsi-ottelussa olitte sitä 11 vuotta. Mikä kaikki oli eri tavalla nyt kuin silloin? No viimeksi mä taisin hävitä, että nyt oli vähän eri fiiliksen lähti juoksua. Tietää, että otetaan kolmoisvoitto varmasti, niin tosi hyvä fiiliksen lähti nyt kisaamaan. Maaottelu ja 5 voittoa. Onko maaottelussa rennompaa kuin muissa kisoissa vai ei? Kiin Daniel Stoll päättää ensimmäisen heittokierroksen. Krugerilla ei tulosta. Perälampi kolmantena 57-14. Niskala neljäntenä 55-59. Ja Daniel Stoll, ottaako tässä isännän otteet heti kiekkoringissä ja huutaa komien kiekon perään. Ja sinne se meni. Reippaasti, komeasti päälle 65 metri. Tässä on kyllä sellainen keisari nyt tähän kiekkokilpailuun, ettei paremmasta väliä. Heti ensimmäisellä tällainen kiskais. Joo, ei siinä paljon eilisillan kilpailut eikä matkustelut painaa heti ensimmäisellä. V7 hyvän perusheiton, jolla tässä kisassa ollaan kyllä hurjan korkealla. Se on itse asiassa maattelun ennätys saman tien. Niin, hyvä perusheitto, 68 metriä, hei. On se. Ja ihan tyynessä, täällä ei ole tuuliapuja ollenkaan, on hurjassa. Ruotsalainen voittaa aina. Jaha, siinä se tuli Turun. Ruotsilla on erinomainen kiekkotaso ja Eskilstunassa maansa mestaruuskisoissa nämä kiekkojätit saivat varsin paljon huomiota. Hersteet jätettiin bronssille, kun kilpailussa mukana oleva Pettersson oli toinen ja Hersteet epäonnistuu tässä täysin ja tuosta märältä nurmelta kiekko ottaa kyllä melkoiset pomput ja se pomppii tonnekin 80 metriin sitten lopulta. Vähän niin kuin leipää heittäisi. Sillä on kyllä kova kolmikko. Hersted, joka valmentaa nykyään itse itseään, niin 2016 olympialaisissa. Ruotsin kolmoisjohto. Axel Hersted 61-56 alla. Kolmatta kierrosta. 60-84. Krugerilla ei vieläkään tulosta. Ja sieltä tuli kenttätasolta tieto, että Aino Pulkkinen juoksee 4x4.5. Kova urakointi täällä. Aino on toki tottunut juoksemaan paljon matkoja, paljon kilpailuita ja pystyy sillä tavalla urakoimaan ja tekemään tämmöisiä turnauksia. Turnauksia varmasti hoitaa myöskin 4x4 osuuden tyylikkäästi. Pyry Niskala. Toinen heitto epäonnistui. Reilu 5-5 ensimmäiseltä kierrokselta. Ja kolmas heitto epäonnistuu toisen heiton tavoin. Ja Niskala astuu heittonsa yli. Lähtölistaa. Ja Ruotsin Simon Pettersson kiekkoon 61-53 on kolmantena näistä ruotsalaisista. Pettersson on kovan tason heittiä, oli Berliinin EM-kisoissa neljäs siellä. Vain 59 senttiä, hävisi bronssin Weisheidingerille siellä. Niukka tappio ja oli lähellä, että Ruotsi ei ottanut siellä 2 mitalia. Aloitti ottelijana ja kilpaili oikeastaan ottelupäälajina sinne 18-vuotiaaksi saakka. Ja sen jälkeen erikoistuu tähän kiekoheittoon ja nyt lähestyy maailman terävintä kärkeä.
Franz Kruger on toki pitkään ollut nyt uransa ehtoo puolella, mutta Suomen mestaruus tuli hienosti Jyväskylässä. Sydneyn olympiakisojen pronssimitalimies ja heittää sinne 55 metriin ja saa kolmannella kierroksella tuloksen. Frans on ehtinyt 6 maaottelua käymään, 3 voittoa, tämä on 7. maaottelu. Pitkä tauko tuossa välillä, kun mies lopetti jo uransa, mutta on sitten valmentamisen myötä innostunut uudelleen kiekoheitosta ja kilpailumielessä myöskin valmentaa oman heittämisen ohessa Sanna Kämäräistä. 50. Ruotsalaisilla vankka johto. Kolmoisjohto ja Oskari Perälampi avaa 4. heittokierroksen. Perälampi on suomalaisista parhaana 4. sijalla 57-14. Oskari heittänyt. Ja sinne alle 55 metriin. Perälampi on tällä kaudella heittänyt tuon ennätyksestä 57-75. Eli tänään tuolla ensimmäisellä kierroksella jäi siitä sen noin 60 senttiä. Ja miesten kiekossa 4. heittokierros. Daniel Stoll päättää tämän heittokierroksen ja 68 metriä siis ensimmäisellä kierroksella. Komearaaminen ruotsalainen Daniel Stoll ja siitä lähtee 2-metrisen Stollin kourasta. Limppu lentää sinne 66 metriin. Kiekon heitossa kuitenkin pitkät heitot tehdään yleensä aikanaan vakkaan vastatuuleen. Ne 70-kymppisiä harvoin nähdään tämmöisissä nollatuulissa. Ja kyllä toi 68 metriä ja taas tää 66 metriä tällekin kierrokselle niin on todella kovaa jälkeä. Ilmeisesti nämä keskusteltiin jonkun verran tuosta häkin asennosta, että missä toi oikea puolen portti on, että mahtuuko tuonne oikeaan. Se kisa on toki kesken. Yleensä suurin jännitys on kiekosta launnut. Franz Kruger 55-36 viimeisenä. Kiekko kääntyy ilmassa ja ei parana 5. kierroksella. Ei mitata. Daniel Stoll 5. kerran kiekkorinkiin. Ja kyllä Stoll on tässä jo tänään osoittanut sen, että tuo hänen heittovireensä on edelleen todella vahva ja sieltä saattaa ihan mitä vain tulla. Ja siitä lähtee. Korkealle lippu lentää. 66 metriin. Edellisellä kierroksella pamautti tuonne sektorin oikeaan reunaan, nyt vasemmalle. Vaihto pikkusen lähtöpaikkaa tuonne täältä katsottuna oikealle ja varmistaa sitä kautta, että heitto menee sektoriin varmemmin, kun se toinen heitto meni häkkiin. Ja edellinenkin heitto meni tuonne ihan oikeaan sektorin oikeaan laitaan. Tää ei lähtenyt yhtään asentoon. Tykset on niin kiveen hakattuja tähän jokaisen starttiin. Mikä ratkaisi sen tänään, että juuri sinä voitit? Kaikki osui mun kohdalle ja mulle ei välttämättä niin osunut, että tänään oli mun päivä. En. Jarkko Finni kehui tuolta selostamosta, että sinulla on ollut hyvä ja vahva kausi oikeastaan koko kauden ajan. Mikä on taannut sen, että koko kausi on sujunut
tasaisesti ja yläkanttiin? No me ollaan otettu aika iisisti, ei ole mitään hätiköityä tehty, ratkaisuja tehty. Jos on ollut joku paikka kipeänä, niin ollaan suosioitetty väliin kisa tai treenit. Että ja mulla on pitkä hyvä harjoituskausi takana, ettei ollut mitään sairastumisia. Niin se ihan varmasti kantaa tänne kesälle, että saa ehjätä kisata ja saa niin kuin kokonaisen. Meisellä kierroksella 63-16. Herstedt kolmas 61-56 ja Oskari Perälampi neljäs 57-14. Ja siitä Daniel Stoll viimeinen. Ja näin ruotsalaisjätti katsoo, minne se lentää ja sinne se mätkähtää päälle 65 metrin. Ja Ruotsille odotettu 16-6 voitto. Näin näemme sitten tässä ruotsalaisten riemua. Ja oli kyllä hieno nähdä Daniel Stoll täällä Tampereella. Kisoja ainut tuore EM-mitalisti. Tuossa Stoll ja Pettersson on samassa.